Remo täällä ja tervetuloa seuraavaan Matkaa mestaruuteen, kun se jatkuu jo teknisesti ottaen divisionakohtaisesti sen puolivälin ylitse ensimmäistä kertaa, kun aloitetaan vitosdivisiona kahdella ekalla pelillä siitä, ihan sama miten niissä käy hävin molemmat, whatever, kaksi ekaa peliä ja katsotaan, että millaista meininkiä on vitosdivisionassa. Sitten hypätään uudestaan matkaan, kun lähestytään joko 9 tai 10 pisteen rajaa sitten siitä niin, mutta tässä videossa on myös lahjoitus, eli kaksi videoputkea. Täältä löytyy jälleen kuntoutus, 4 pelin käsivamma, ja katsotaas, mitä tällä kertaa tänne on ilmaantunut. Lahjoituksessa tekee Swassers, ja kyllä kuulin tästä ekaa kertaa, ei ole itse asiassa kaverissa, mutta eihän se nyt ole välttämättä tarvinnut. On videoita kyllä ainakin seurannut, kuin tästä näkee, ja oikein kertoi, että niin, jos kelpaa. Eli siinä näkyy tuo World Cup Andrei Sekera, eli se sieltä ainakin löytyy, sen mä tiesin jo etukäteen. Ja sitten siihen päälle tuli vielä kehuja, ja sitten mä aloin selittelemään siinä, että mitä perusteluja, ja sitten tässä luki tää, että tai jos haluat kuvassa videolla, niin siellä olisi tulossa ylläri, joten katsotaan mikä se ylläri on. Eli mä nyt oon valitettavasti kattonut tän jo etukäteen, mutta silti täällä on jotain lisäksi sen Sekeran päälle. Swassers haluaa antaa tämmösen paketin. Eli Team of the Week Sekera lisäksi Marc-André Fleury ja Jeff Skinner plus 4,5 tonnia coinseja. Jos katsoo näitä pelaajia, niin mä pistän Sekeran pakistoon. Se on about saman tasoinen Staalin kanssa lähtökohtaisesti, mutta katsotaan miten se pelaa. Sitten Skinner, mä tuun vaihtaa sen Mikkel Pötkeriin. Nekin on lähtökohtaisesti saman tasoisia niin kuin statseltään, mutta katsotaan miten ne tulee pelaa. Sitten on toi Fleury, no sitä mä en kyllä voi mihinkään tunkea sen Team Wheelin takia, koska mulla on molemmat maalivahdit, mä tarviin sen Team Wheelin aktivoimiseen. Jotenka yhteishintahan tämän lahjoituksen, jos tän kattoo, kun mä katsoin tää etukäteen, niin on reilut, eli yli 35 tonnia. About semmoset riippuu siinä välissä, heiluu, miten nyt marketti aaltoileekaan. Joten tämmöstä, eli kaksi uutta pelaajaa, uutta testiä tiimiin, ja kiitos tästä Swassersille. Kuten huomataan, niin lahjoituksen yhteisarvohan on siis verrattuna coinseihin, joten mulla on tällä hetkellä, niin se on about 5/3 kertainen tälleen nopeasti laskettuna. Mut kiitos tästä, ja pistetään nää kokoelmaan. Ja muistakaa sitten, että mä katsoin noin synergiat, että Sekeralla on myös se DR-synergia. Vaikka siinä on 10 senttiä pituusero, niin silti kyllä Sekeralla menee toi synergia toinen niistä ainakin päälle kuitenkin. Niin, muistaks mä edes missään vaiheessa näyttää näitä maalivahtia? Marek Siljakko mulla siis kakkosena. Mä en oo vielä huonompaa Team Wheel-maalivahtia löytänyt. Voisit tässä katsoa uudestaan vielä. 3 tonnilla sais 6,9 ostan. Se on se teoria. Tää nyt liittyy taas näihin mun teorioihin, mutta se, että kun 3,5 tähden tiimi, niin se liittyy siihen, että saa enemmän rahaa peleistä, kun ottaa sen tasoeron huomioon siinä. Joten tästä ekaan peliin vitosdivisioonassa. Kello on 20:11 taas vaihteeksi. Illalla Karvamasut vastaan, että siltä pohjalta täällä liikkuu todennäköisesti siis vaan tämän kyseisen divisioonan eliittivastustajien. Hetkinen, mitäs? Tukkoo nää vai eksähän tuu? Dopi Jussi, Bridge Hill Hockey Team vastaan. Otetaan uusi yritys. Ja jätkältä löytyy sieltä Phil Kessel. Oho, no siinä on kallis jätkä jo. Kallein 87 ainakin tietääkseni. Aika mielenkiintoisesta kuvakulmasta lähti toi animaatio liikkeelle. Mut whatever, kun sit löytyy Philip Forsberg ja Henrik Sedin. Siellä kaksi raittia ykkösketjus, ok. Joo, pienet L2-set siitä heti alkuun. Ja tästä näin sitten äijä oli jyrätty, et ehdi siitä Kruunvallilla. Ja paska maali ekalla minuutilla, miten mulla voi olla näin hyvä tuuri? Siis tähän muistuttaa ihan Puntilan pelaamista, okei, nopea viittaus ESHL. Mut nyt on kyllä sitä kuuluisaa tuuria. Aivan käsittämättömän hyvä alku taas vaihteeksi, sitten tulee Myers sieltä. Ja pompin nyt vielä lisää. Voi herranen aika, mitä pelaamista bottipakilta. Brutal. Joo. Aika brutaalia tuokin, etten jopa sanoisi. Peli 2-0, ykkös sentteri pamauttaa siitä, niin eka erä puoli välissä vasta. En tiedä, ketä sillä oli pakkeena tossa, mutta kyllä helposti menee vipuun. Ja tästä näin Kessler kahmii lisää aloitusvoittoja. Kapor keskellä. Taistelkaa, huutakaa, riehukaa. No, Lundqvist, hei. Joo, mä tiedän, että sä jaat sen sinne. Ei täs nyt tänne näin. Vähän lisää veiviä. Ai. Eipä tullut sitä pomppua vikalla sekunnilla. Ois hyvin voinut. Todennäköisyydet ovat tuntemattomat, mutta kuitenkin. Joo. Sä olit kyllä niin kuollut.
sen näki tossa jo. No joo, tutko maali, tutko maali. Älä tuu sit maali, ota rystyveivi siitä. Ite olisin tullut. Ite en lähtis vielä, riippuen tasosta, mutta joka tapauksessa niin olkoot sitten, 3-0. Ja sitä kuittaus. Se on aina hauskaa tossa, että jos pystyis nopeesti olemaan laskin kädessä tossa, kun saa noin coinsit aina seuraavista peleistä, niin pystyis laskeen ja vaikka se jätkä kuittais, se olisi kyllä hienoa. Ois voinut. Vois videoeditillä laskea kuitenkin. Ei oikein Skinnerissä tai Sekerissä saanut kyllä mitään hajua tossa Ernoboy housut vastaan, kun ei niillä ollut käytännössä kuin pari hassua vaihtoa siellä. Sul on Matt Duchene, no niin. Hintaluokka kovenee vaan. Nopeuttakin löytyy yhä enemmän ja enemmän suhteessa Kessel vs Duchene, joo. Greg Nash. Nikita Kucherov. All right, idea. Siitä Nikabori. Pääsee 1-0. Ehkä joku 3 min saa pelattu. Mhm. No, se on vaan niin hyvä tää mun ykkösketju oikee laita. Aha. Siihen pääs. Ja ei voinut tosta. Hei. Maalille vaan. Ai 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 ai. Ja sieltä se pamahtaa. Sitä vaan ei voi estää. Mitä se... Mitä toi mun jätkä Sekere oikein nipisti ton Myersin nenää tossa? Talbotti on ollut kyllä niissä peleissä, mitä mä nyt täällä on pelannut, niin on se ollut kyllä varmaa. Tai no siis se pomputtaa kyllä yhä ne jostkun ihme sinivion vedot, mutta ei siellä nyt mitään helppoja snaippeja nyt kuitenkaan mee. No niin, nytpä jinxaa niitten ihan täysin tässä, mutta... Satanen! Ja siinä on Gaborik taas. Siis tää vaan toi. Ai se oli Marlo. Hei, niillä on samat pelinumerot. Kyllä ne menis teilläkin sekasi. Älkää nyt jaksako. Ja Sierra päättyikin. No. Mutta kuitenkin niin ei kyllä näitten tulosten jälkeen kannata valittaa. Siis aina kun saa junttilämäri, niin ihan sama vaikka hävis 301, niin jos se yksi maali on junttilämäri, niin kyllä silloin pelin kokonaiskuvaa pitää arvostaa positiivisen puolelle joka tapauksessa. Miten toikin meni? Ja sieltä iskee taas. No, tällä kertaa se oli Gaborik. Ja kattokaa nyt, miten se Vatanen vaan pääs sieltä tulee. Häh? Kato, Fleury. Imeny 5 maalia. Ei olisi kyllä kannattanutkaan pistää maalia. No joo. Peli mikä peli. Vastus mikä vastus. Koitan aikkelilla polkea täältä niinku väkiä siinä. Mikä ihme veivi tuokin oli nyt. Nieton nopeus riittää. Joo. Helmpaa mauttaa. 6-0. Ja sieltä tulee sen sitten Johnsoni. Eipä mennä. Johnsoni vaan karvaa Okposulta kieko. Ja tekee maalin. On se kova, ei. Tuus nyt sieltä. Eipä. Ja se olikin siinä taas vaihteeksi sen erän osalta. Mutta ei tässä paljon mitään enää ole. Peli on 7-0, laukaukset 23-5. Mulla on enemmän maaleja kuin sillä on vetoja. Jotenka... Siltä pohjalta sitten editoininkin tiiviystä vikan erä suhteen. Juu. Mikä bugi tossa oli? Näettekö se? Oi voi, sitten pomppi. Ja ei. Kolmas erä maaliton. No. Aha, se on hyväksytty maali. Mistäköhän johdosta? Mä katsoin, että siinä oli niinku maailman selkein maalivahdihäiri, mitä ikinä. No. Tee nyt vielä yksi siitä, kun kerta paikaa annat. Oi voi. No, mutta se oli kuitenkin siinä. Että näin. 1, 2, 3, 5 ja 4 pistettä tästä näin avaukseen. Se oli siinä tältä erää. A plus hyökkäys 100%. Nice. Ja mä tein kuitenkin enemmän maaleja kuin mitä silloin oli edes laukauksia maalia kohti. Näkemiin tältä erää. Ja jatketaan sitten vitosdivarin loppupuolella. Tästä näin. Mä tuun nyt pelailemaan pari matsia ihan muuten vaan. Loppas.